No niin, moikka kaikille. Mulla on täällä tämmönen ihan lomaluukki, mutta älkää antako sen häiritä. Mun nimi on Teija ja tää on mun Bulli-niminen neuleaiheinen YouTube-kanava. Mä oon tossa joskus aikaisemmin jo lupaillutkin, että näytän noita mun neulomia sukkia tohon sukkalaatikkohaasteeseen sitten vähän paremmin ja nyt olisi sitten sen aika. Mä oon tosiaan tässä nyt lomaillut oikeastaan kokonaan. Tänään aloitin lomailemaan, viime viikolla mä käväsin vielä töissä ja sitten on ollut tietysti monenlaista meillä tässä elämässä. Eli on järjestetty ylioppilasjuhlat ja sitten rippijuhlat tälle kesälle, niin on sitten ollut elämää täynnä tämä kesä. Sukkalaatikkohaaste on tosiaan Johanna Valliuksin jo useampana vuonna järjestämä haaste, missä tänä vuonna 2026 sukkalaatikkohaaste, niin löydät Instagramin sen hashtagin takaa niin useita eri sukkia ja ne on ollut ilmaisena tuolla Ravelryssä. Saattavat olla, että osa on voinut jo muuttua maksulliseksi, mutta silloin aina kun se kuukauden sukka ilmoitetaan, niin silloin se on ainakin ilmaiseksi niin kuin ladattavissa. Mä oon nyt tehnyt joitakin sukkia sitten kaksin kappaleen. Mullahan on täällä nämä vanhat sukkalaatikot, mihin on aina aikaisempina vuosina tehnyt niitä isompi ja pienempi. Mä laitan tuohon isompaan yleensä paksummat sukat ja sitten ohkaisemmat tähän pienempään. Ja mä sain sitten joululahjoja tämmöisissä Marimekon pahvisissa rasioissa, niin mulla on tuolla yksi isompi ja tämmönen pienempi, niin mä oon nyt näihin tehnyt sitten myös miehelle sukkia. Ja lähdetään tosiaan katsomaan noita sukka kerrallaan. Oikeastaan idea tähän videoon on myös siinä, että silloin kun mä oon näitä retkisukkia neulonut tai toista paria näistä, niin me ollaan oltu reissussa ulkomailla ja siellä mä oon sitten kuvannut sitä kun me reissataan ja sitten minä neulon näitä sukkia. Eli sellaiselle reissulle pääsette sitten mukaan näiden retkisukkien kanssa. Mutta lähdetäänpä matkaan. No niin, Ylivieska jäi taakse ja nyt aletaan tekemään retkisukkia. No niin, huomenta. Me tultiin tosiaan Krakovaan ja tää aamu on täällä seikkailtu linnassa ja vanhassa kaupungissa. Ja nyt me ollaan suuntaamassa sitten aamukahville johonkin kahvilaan, niin mä pääsen ehkä neulomaan sitten vähän. No niin, siellä jo paljastuu, että mihin ollaan menossa. Ja sukkakin on päässyt hyvästi jo niin kuin alkuun. Tammikuu starttasi vuoden vartijat sukilla, mikä on Johannan itse suunnittelema malli. Ja mä neuloin niitä tosiaan mun seiskaveikka ja nalleen niin kuin jämistä. Eli novitan oma perus niin kuin lanka. Tässä on nämä mun sukat, nämä on tosiaan siitä nallesta. Eli vähän ohkaisemmasta langasta. Ja itse asiassa tässä kuviovärinä mulla on täällä sitä seiskaveikkaa. No niin, aurinkokin tuolta pilkahtelee. Tässä on vähän vilpoinen päivä, niin mulla on päällä tää mun Ship Shape sweater, mikä on ihana tämmönen niin kuin vähän viileämpien säiden paita. Ja tosiaan nämä miehen sukat sitten tein ihan siitä seiskaveikka langasta. Ja siellä sitten taas vastaavasti on nallea on tuo kuvioväri tuolla. Nämä miehen sukat on koossa 42-43 ja nämä on mulle 3/8 sukat sitten nämä mun omat valkoiset sukat. Ja kiva saada tonne heti semmosia vähän niinku paksumpia
sukkia tuonne laatikkoon, plus tietysti sitten se, että sai käytettyä näitä jämiä täältä pois. No niin, helmikuu koitti sitten ja mekin suunnattiin Pörkenäsin neulereirille, missä neuloi näitä toisia sukkia siellä sitten. Ja helmikuun sukkien suunnittelija on Jonna Kapela, eli todella monelle tuttu neulesuunnittelija ja tubettaja, ja hän oli suunnitellut sellaiset sukat kuin Vinhat, eli Vinhat-sukat, ja niitä ne kyllä nimensä mukaisesti onkin. Ja näihin uppos kyllä nyt sitten tosi paljon näitä erilaisia lankoja. Tässä on mun miehen sukat. Tässä on tämmönen aika vielä harmoninen sävymaailma. Siellä vähän violettia ja tuollaista turkoosia. Ja sitten tää mun väripläjäys näkyy tässä. Eli näissä on aika paljon itse asiassa semmosia joulukalenterin vaihtolankoja, mitä mä oon niinku saanut. Eli siksi täällä on vähän tämmösiä, mitkä ei ole niin minulle tyypillisiä sävyjä. Mutta näitä oli oikeastaan ihan hauska sitten neulo. Ja näistä tuli kyllä iloisen pirtsakat sukat. Ja K pysyi näissä samana. Nämä tehtiin fingerivahvuisesta langoista, eli tosiaan pinkkujämien sai näihin kovasti kulutettua. Toki oli päättelemistäkin paljon. No niin, nyt ollaan matkalla Zakopaneen. Mä oon saanut just tehtyä tässä retkisukassa kantapään. Nyt aloittelen sitten jalkaterää tekemään. Krakova jää tosiaan taakse, mutta me palataan sinne vielä sitten yöksi ennen kuin lähdetään kotiin. Tosiaan tuolla reissussa me oltiin miehen kanssa kahdestaan matkassa. Mies on aikaisemmin työn puolesta käynyt tuolla Puolassa ja sieltä oikeastaan meillä lähti sitten se idea, että lähdetäänpä siellä yhdessä sitten niin kuin käymään, kun hän kovasti sitä niin kuin kehuja. Ruokaahan minä aina lähden sinne syömään ja kokeiltiin kyllä perinteisiä puolalaisia ruokia ja ihastuin kyllä kovasti itsekin niihin. Tykkään kasviksista ja kaalesta ja semmoisista hyvistä mausta, mitä siellä sitten oli. Mutta eipä mitään, mennään eteenpäin, eli alpisukkiin, jotka on suunnitellut Riikka Pirnes. Nappaanpa ne tästä. Näihin tuli taas DK-vahvusta lankaa, mitä mulla sitten oli täydet kerät. Löytyi tätä pääväriä. Tässä on Kaaraman Studio. Muistaa joku ehkä vielä sellaisen lankavärjärin, niin toi vihreä DK villalanka. Ja sitten mulla on itse asiassa niistä mun joulukalenterilangoista, mitä tilasin se Hedgehog Pipersin, niin kaksinkertaisena tällaista niin kuin kuviolankaa, missä löytyy tätä tämmöistä vaalean vihreää. Mä osa niistä langoista möin Vintedistä pois, puhuinkin kerran, et en pitänyt niistä kaikista sävyistä, mutta kävin ne myymässä sitten Vintedissä ja sitten säästin itselle nämä, mistä tykkään. Ja näissä mun sukissa sitten taas on tuo Kettujarnssin semmoinen kuin raparperisävyinen Merino DK-lanka, sukkalanka sekin. Näissä tuli ihana tämmönen söpö resori ja sama juttu Hedgehog Fibersin joulukalenterista kaksinkertaisena sitten nuo kuviovärit. Ja sitten mulle tyypilliseen tapaan mähän aina kavennan heti kaikki, että en tee joka toinen kerros. Mulle tulee aivan liian leveä tästä kohdasta ja sitten mulla pyörii se sukka jalassa. Me ollaan aika kapea jalkasta niin kuin porukkaa. Mutta tällaiset sukat tuli sitten näistä. Nämä oli nyt taas sitten semmoset paksummat sukat tonne laatikkoon.
Ja sitten mennäänkin jo huhtikuuhun, eli näihin retkisukkiin, mitä tuolla reissussa neuloin. Ja nämä oli fingerivahvuiset sukat. Ehkä tähän mennessä näistä sukalaatikkohaasteen sukista mun lempparit. Näitä on myös ihmiset näkyy, että neulonut tosi paljon eri niin kuin väreissä. Ja Inka Iida-Liina oli näiden niin kuin suunnittelija ja voin kyllä suositella tätä mallia. Mulla tässä niin kuin huomaatte, niin on niin kuin vastavärit. Eli tässä miehen sukissa mulla on se, käytin kaiken lopun, tai no oikeasti niin kuin tähän tietysti raitoihin meni, mutta sen Dark Omen Yarnsin merinosukkalankaa värissä Hunter, tämmönen oikein ihana vihreä. Ja sitten tässä on vastaavasti tää laventelin värinen, niin tällainen säijevuulin joskus neulefestareilta ostanut semmoisen sukkasetin, missä oli 3 eri väriä. Se oli johonkin Sari Nordlundin kesäsukkahaasteeseen liittyvä, että hän oli värjännyt ne värit, niin tämmönen ihana hempeä laventeli. Ja sitten se Dark Omen Yarnsin. Näin. Näistä tuli kyllä ihan tosi upeat sukat. Et tuli valmisti sitten retken aikana. Mulla on kokemusta ainakin säijevuolista ei oo. Ne oli ensimmäiset langat, mitä on säijevuolilta neulonut, mutta Dark Omen Yarnsin se sukkalanka on kyllä ollut kestävä, mutta pehmeä. Et mulla on yhdet sukat tossa, just tänään pesin ne taas, kun pidän niitä sitten kovastikin. Mutta nämä oli taas fingerivahvuiset sukat sitten nämä. No niin, täällä on ensimmäinen retkisukka nyt sitten valmiina. Ihan äsken päättelin langat siitä, ei ole tokikaan blokattu, mutta tässä on eka sukka tosiaan valmis. Mulle itselle tässä on 64 silmukkaa ollut ja tosiaan se huhtikuun haaste. Nyt me pakataan meidän kamat täällä Zakopanessa ja lähdetään taas takaisin kohti Krakovaa. Mulla on siinä aikaa junassa neulaa sitten semmoinen 2 tuntia. Niin aloitan sitten paria tälle. Sitten olisi toukokuun sukkien vuoro ja ne on tällaiset Webei-meisoksit. Ja tässä oli Myra Mi Knitin suunnittelijana. Ja näitä mulla on vain 1 pari, eli mulla oli hieman ehkä kiirekin siinä toukokuussa, mutta sitten kävi niin, että nämä sukat meni hukkaan 1 kerran. Mulla oli niin reissussa mukana. Sitten mä aloitin, kun tässä tulee tämmöistä kuviota, mikä nyt aika niin kuin hentoisesti näkyy tässä kuitenkin, niin lopputuloksessa niin aloitin liian tummalla langalla, eli tuntui siltä, että kun sä neulot ja teet kovasti kaikenlaista, niin se ei kuitenkaan näy missään, vaikka ei tämä nyt niin kuin sinänsä vaikea kuvio ole. Ja sen kuvion ansiosta hienostihan lähtee tuo raita sitten tuollain aaltoilemaan, että lopputulos sitten tällä langalla oli mun mielestä ihan onnistunut. Ja lankana mulla tässä onkin ihan ekoilta neulefestareilta, missä Aara on ollut mukana, niin heidän aamusävyssä olevaa sukkalankaa. Ja muistaakseni, tai olikin niinku PFL sukkapohja sitten tässä. Ja näitä oli tosiaan 1 kappale, tai niinku pari toki, mutta en tehnyt miehelle sitten ollenkaan. Myöskin mietin vähän tuota kuviota, että onko vähän sit sellainen, että ei ehkä hänen niin kuin mieleen ole. Näissä oli yllättävän niin kuin mun kokoon nähden niin paljon silmukoita, eli tähän tuli tähän varteen jopa 70 tai niin kuin 70 silmukkaa tuli niin kuin tähän, mutta
ei se sitten kuitenkaan käytössä liian löysä ole. Että se varmaan tämä kuvio, mikä vaatii sitten niitä silmukoita vähän enemmän. Ja sinne tuli tommonen nirkkoreunus sitten tonne alkuun. Ja sitten mulla on tässä tosiaan neuluskellutkin, kun tätä videota on tehnyt, niin näitä kesäsukkuun sukkia, eli näiden nimi on semmoinen kuin silmusukat. Katon, etten puottanut liikaa noita silmusukkien silmukoita. Eli tää on ollut kyllä mielenkiintoinen tehdä. Tässä on tällaisia tosiaan silmuja tulee ja sitten tämmöisiä erilaisia pintaneuleita, niin pari päivää sitten on aloittanut ja kivasti edistyy. Ja tässä tosiaan käytetään fingerivahvustolankaa. Mulla on täällä aluksi Ruskanlehden Terhin värjäämää ihanaa oliiviöljysävyssä olevaa sukkalankaa, mikä on muuten tosi kestävä sukkalanka. Suosittelen sitä kyllä. Mä oon tästä tehnyt monta vuotta sitten semmoiset kesäsukat kuin Divehi ohjella, Leeni Hoimelan sukat, ja mä käytän niitä joka kesä ja ne ei ole juurikaan mennyt miksikään. Ja sitten siellä on Hedgehog Vipersia ja taas jotakin lankavaihtoa. Ja sitten tää tummanvihreä tässä on Ushititan niin sukkalankaa, mikä oli mulla ennen vähän semmoinen niin lempparinsukkalankakin sitten. Mutta näitä on ollut tosi kiva tehdä ja tuossa just vähän mallailen, että mistä langoista sitten teen ne omat sukat. Ja nämä silmusukat on suunnitellut semmoinen kuin suoria pistoja aina oikein. Instagramissa on niin kuin hänen nimimerkki sellainen. Mutta siinäpä oli nyt tähän saakka, tai tähän astiset sukat, ja reissukin tuolla tulee loppupuolilleen. En siellä reissussa sitten sanonut teille mitenkään erityisesti heippoja, mutta tässä sanon. Eli kiitos kun olit mukana. Täällä kuuluu lasten ääniä ja muuta, mutta se kuuluu kesään. Toivottavasti sulla on tosi mukava kesä. Mulla on tuossa huomenna suunnitelmissa suunnataan lankakauppaan. Mä tarvin lankaa sellaiseen uuteen neuleprojektioon, mikä mulla on vähän semmoinen niin kuin loman aloitus. Mä ostin siihen napit tuolta Puolasta. Ostan aina nappeja tuliaiseksi itselleni ja mulla varastosta löytyi aloituslangat siihen projektiin, mutta tarvin niitä sitten lisää, niin käyn katsomassa, onko tuossa kotikutomossa sitten lisää lankaa mulle. Neulefestareille en ole tänä vuonna tulossa. Me ollaan tuolla Farmari-näyttelyssä Kalajoella töissä ja sitten lisäksi meillä on tosiaan Eevi muuttamassa syksyllä Kuopioon. Hän sai sieltä opiskelupaikan yliopistosta ja on suuntaamassa sinne ja me ollaan tämmöisiä asuntoasioita tässä hoidettu ja ne mennään tekemään tällä viikolla sitten Kuopioon loppuun, niin me suunnataan sinne sitten tuossa torstaina. Mutta ihanaa neulomista sulle, olit festareilla tai et, laitakaahan videoita ja Instagramin päivityksiä tulemaan, niitä on tosi ihana seurata. Neulomisiin, moikka!